No niin, ja elikkä nyt tehdään tässä niinku pelataan tätä Rayman Originsia. Niin, joo. Atsku ja Veeti pelaa tässä niinku Rayman Originsia. No niin, Atsku pistää Rayman päälle. Ottakaapahan Veeti vaihtaa vähän kuvakulmaa. Ottakaapas vähän kaukkari, mä pistän juomaan. Viltsu, tuoppa kaukkari mulle. Ai mitä? Tuoppa kaukkari. Mä pistän ääniä isommin. Ei kun just tuonne. Tässä on pieni hetkisiä ongelmia. Joo, mennään sinne ensimmäisen tai tassu. Onko tää eka paikka? Joo, seuraavaksi mä esitellään sitten seuraavaksi jaksossa Snoring Tree. Joo, no niin. Pienpä Atsku, sinä tätä nyt vähän aikaa. Wait, pistää tähän sanasneen. Noin. No niin, nyt sinä saat jatkaa pelaamista. No, tässä saattaa olla pari kuolemaa, kun Atsku ei ole ihan mikään maailman paras pelaaja vielä, niin se on aika aloittelija, niin tässä saattaa olla pari kuolemaa. Miksi sä et tappanut sitä? Ei Vitsku saa nyt pelata. Otetaan meidän YouTube-videoja käyttöön, niin tässä ei oikein muita pelaajia oikein haluta. Kiitos. Joo, toi mun pikkuinen Arska meni vähän eteen. Mä vaan siitä suoraan. Ei sitä tarvitse puhuta. Hey, what are you doing? Hei, tuolla on sen. Atskuhan on päässyt jo pitkään. Oh my god. Oh my god. Oh. Sori, mä vähän äsken kuvasin väärää kohtaa. Ei Atsku, olisikohan mun vuoro jo? Ei. On. Atsku saisi sitä kännää, että vois soittaa Nilalle. Mene muualle soittamaan Niilalalle, niin minä annan puhelimen. Selvä. Siihen tuli joku ihmeukkeli seisomaan.
Eikö se olla lisää nolla niin silmässä? Siinä on sun... Oi, älä mene sinne. No niin, annahan minä vielä se loppuun. Muistakaa yksi suosittu pelipaikka nimeltään Roblox. Ei mainostamista, Arska. Jos on meidän videossa, et mainosta. Älä nyt riiä. Täällä Aallon. Mä sanoin, että mene muualle. Täällä Aallon. No niin, ja nyt Atsku on minun vuoro. Sinä vetit ton kentän, niin minä vedän seuraavan. No niin, ja se nyt loppuu ensimmäinen Let's Play.